Katsotaas nytten. Tilanne on rauhoittunut noin 5 minuuttia. Sieltä tulee minun sankari, joka tuli syliin piiloon. Siellä tutkitaan nyt, ei enää kiinnosta niin paljon. Reitä kiinnostaa hirveästi. Haluatko sinä sinne turvaan välillä? No. Niin. Onko siellä hyvä? Reillä on hirveän kiva, häntä heiluu. Hän toki on jo rauhoittunut. Se on kun Rei tekee aina 100 lasissa nämä tervehtimiset. Niin. Rei, tulehan sinä pois sieltä. Onko ne lihapullot missä? Ne on vielä autossa, pitää tuoda pois. Mä näytin sille ton pesään. Joo. Haluatko sinä tämän sinne pesään? Merkiksi. Siellä tutkitaan vähän sinne tietokonepöytää. No tänne on päässyt paljon pisiä. Joo, niin mä vähän epäilin. Posti. No pistetään tuo tuonne, niin se voi käydä siellä sinne. Jos voit tosiaan sitä ruokaa tuoda tälle, niin minä annan. Joo. Mutta Tää on pimeää. Hyvä, Zero, hyvä. Minä on täällä, jos tarvit turvaa. Tule vaan. Niin, Zero tuli aikaisemminkin syliin turvaan Reiltä. Niin. Nyt sinä karkasit minulta. Eiköhän se Rei tullut jo selväksi, että se on tyttöpentu eikä poika. Niin, anna tutkia. Menetkö sinä pöydän alle?